Arvoisa puhemies, tässä talossa toimitaan tällä hetkellä kansantahdon vastaisesti liian monella sektorilla. Meillä ei ole kansanvaltuutusta tuhota omaa maatamme. Meidät on valittu pitämään suomalaisten puolta muun maailman puristuksessa. Katson, että selonteon vihapuhetta koskevan osuuden perimmäinen tarkoitus on suojata mielipuolista maahanmuuttopolitiikkaamme kritiikiltä. Jätin lakivaliokunnan lausuntoon eriävän mielipiteen, koska selonteossa on vihapuheille annettu liian suuri painoarvo ja koska maahanmuuton ongelmista puhuminen halutaan umpimielisesti mieltää rasismiksi. Arvoisa puhemies, selonteko herätti monia kysymyksiä. Kykeneekö kukaan näkemään ongelmaksi sen, että vihapuheleimoja käytetään poliittisina lyömäaseina ja hyvin yleisesti ilkeimpien vihapuheiden kohteina ovatkin maahanmuuttopolitiikan kriitikot. Lieneekö sellaisia vihapuheita meillä oikeasti edes olemassa, kun vertaamme äärimuslimien harrastamaan karmeaan vihanlietsontaan? Heidän saarnoihinsa kuuluu ilmiselvästi myös vihan tunne, kun sokeauskoisen porukan hermo repeää hulluja kuvittelevien aivojen tyhjälyönneistä. Säkki pimeässä ei järjenvalo loista. Nyt tuntuu siltä, että suhteellisuuden taju on pahasti pettänyt. Mitä sitten tarkoittaa selonteossa vaadittu nollatoleranssi käytännössä ja kuinka ne kansalaisten suut voitaisiin tukkia? Eikö olisi parempi, että paha olo puretaan ajoissa sanoiksi kuin että paine purkautuu teoiksi? Entä mitä pahaa sananvapauden kannalta on epäkorrektissa retoriikassa? Sekoitetaanko sellainen vihapuheeseen? Ovatko huumori, vitsit ja pilapiirrokset vihapuhetta? Uuden säälittävän yhdenvertaisuuslain mukaan niin taitaa olla tulkittavissa. Esimerkki. Suomalainen, ruotsalainen ja somali kävelivät kadulla. Kuka heistä teki väärin? Sekin taitaa olla kielletty vitsi, koska somalihan se ei ainakaan voinut olla. Arvoisa puhemies, minä kritisoin ankarasti islamia, koska siinä kulttuuripiirissä ihmisoikeudet, demokratia, sananvapaus ja tasa-arvo ovat hyvin heikossa jamassa. Islam aiheuttaa vakavaa turvallisuusuhkaa myös Suomessa, kuten juuri äsken keskustelussa kävi ilmi ja käsiteltiin. Sen ilmaiseminen ei ole mitään vihapuhetta, vaikka niin halutaan poliittisista syistä tulkita. Ja vaikka moraaliltaan läpimädäntynyt oikeuslaitoksemme rankaisee totuuden puhujia. Mutta on pakko kysyä, mitä valtiojohto aikoo tehdä suomalaisten turvallisuuden takaamiseksi? Onko niin, että vain anteeksi pyydellä ja alistua islamin edessä? Minusta se olisi aivan äärimmäisen häpeällinen tie. Arvoisa puhemies, islamin invaasio ja terrorismi on ovella, mutta oikeusministeriö hyssyttelee ja syyttää kansalaisia vihapuheista. Sen takia katson, että ainakin siltä osin kyseinen selonteko on leikillisesti sanoen kukkahattu ämmien arvoton tekele. Arvoisa puhemies, jatkaisin puhetta seuraavassa puheenvuorossa.